tervetuloa vieraaksi tänne meidän Susanna Hanhineva TVC:hen ja mulla olisi teille vähän tiukkoja kysymyksiä tähän ensi alkuun ennen kuin lähdetään tekemään sitten hoitoja. Jännittävää. Mikä on, Niko, ollut paras formaatti, missä olet ollut mukana ja miksi? Paras formaatti? Mä en edes muista kaikkia, missä mä oon ollut mukana. Onko mä niinku liikaa ollut? No ei. Kaikista on ollut jotain hyvää, koska mä en olisi lähtenyt niihin mukaan. Mutta jos mun pitäisi niinku ihan, mä sanoisin tuulitunneli. Koska mun mielestä se oli niinku hauski, aika yllättävä vastaus. No siellähän me niinku tavattiin. Niin, siellä me tavattiin, että joo, rakkaus leimahti. No ei, tuulitunneli joo, mutta sitten jos ulkomaiden jutuista, niin viidakon tähtöiset. Okei, tuulitunneli on kyllä tosi viihdyttävä, mitä mä sitä on kanssa seurannut. Mikä se on sitten paras TV-muisto, mikä on, missä olet itse niinku saanut olla mukana? Paras TV-muisto? Varmaan se, että editin läpi on joskus näytetty TV:ssä joku niinku mun fiksu slaini. Tiedätkö, että musta ei ole ihan idiootti aina tehty, niin se voisi olla paras muisto. Mutta mä muistan semmoista ohjelmaa, missä olisi niinku ollut, että mä olisin puhunut viisaita. Ei mutta mullekaan tunnet mitään. Ei, vai ehkä sen tulevaisuudesta oli joku intuitio, että semmoinen ehkä tapahtumassa. Tästä onkin hyvä jatkaa siihen, että onko mikään kaduttanut jälkeenpäin? 8 vuotta sitten Nipsu TV mun kotona. Se oli niin kuin ehkä semmoinen, että en ehkä nyt tänään tekisi sitä 30-vuotiaana enää. No sä oot vetänyt vielä Periskope-lähetyksiin, niin eikö se nyt ollut vähän sama asia? Niin, mutta no ei. Ei se ollut. Ja Jani ei tiedä, mistä se puhuu, koska se ei ollut edes syntynyt silloin, kun Nipsu TV tuli. Mitä siellä Nipsu TV:ssä tapahtui? Mä en ole tiedä mitään. Joo, se oli niin kuin erään lehden tämmöinen juttu, että mun kotona oli kamera kuukauden, mikä kuvasi mun arkea, mitä ihmiset pysty seuraamaan netistä. Ja mä olin 31 vuorokautta humalassa. Et se oli niinku, se oli aika rankka, että silloin mä niinku jaksoin sen, kun mä olin tosiaan 20, mutta et en enää tänä päivänä. Et se on ehkä semmoinen, mikä voisi enää se 30 päivää. No mut nuorena jaksaa. Ja nyt oot tullutkin sitten hakea tätä nuoruuden lähdettä täältä meiltä, niin mitä sä tiedät PRP-hoidosta? Eli se on se verihoito tai se joku juttu. Mä en tiedä mitään muuta kuin Kim Kardashianin Instagram-kuvan ja siitä nousi hirveä skandaali ulkomailla ja Suomessa. Ja jotenkin mä niinku tykkään seurata skandaaleita. Mä olin silleen, että totta kai se hoito mullekin. Mutta ei, mä en tiedä oikeasti mitään muuta. Mutta se on jotenkin, se nainenhan niin tarkka sen ulkonäöstä ja kaikki, että sen on pakko olla jotain niinku tosi, tosi upeata. Kyllä mä kanssa luulen niin ja sä oot meidän seuraava skandaali täällä Suomessa sitten. Näytän Kim Kardashianilta huomenna aamulla. Ja sun äiti on ollut kanssa aina välillä vähän fiittaamassa, niin mitä sun äitille kuuluu? Mitä mun äitille kuuluu? Se oli hirveän kateellinen, että mä pääsin nyt tänne. Että sekin haluaisi kaiken maailman lankoina aamaa ja näin. Ja mä sanoin, että mutsi, että mä voin neuvotella, mä voin koittaa, katsotaan. Mutta äitille kuuluu hyvää. Mä katsoin sen snapiteille, niin se oli leiponut jotain 7 eri pullaa. Vaikka se ei käy edes vieraita, että mä en tiedä miksi se leipoo, mutta äitille terveisiin. Ja tästä on vielä hyvä jatkaa siihen, että kuka on hienoin tuttavuus, minkä sä oot tehnyt niin kuin julkismaailmassa, sanotaan. Kyllä mä sanoin, että varmaan kun mennään niin kuin viidakon tähtöisiin, koska totta kai oli hirveän vahvat mielipiteet silloin niistä tyypeistä, että kaikki oli semmosia kohublondeja ja sä tiesit vaan mitä Seiska on niistä kertonut ja mä sanon, että kun mä näin sen porukan niin kuin lentokentällä, mä olin silleen, että ei, mä en halua lähteä taimaaseen niiden kanssa, mut sitten niinku ne tyypit, ne oli ihan mahtavia ja niistä on tullut niinku ihan mun sydänystäviä, niin mun mielestä on oikeesti ehkä aika makeeta se aina, että näkee niinku ihmiset niinku median ulkopuolella, koska media ei ikinä kerro totuutta. Ei koskaan. Ei koskaan. Aika harvoin, että niin. Vääristää ihan hulvattoman paljon. Nääkin on jotenkin leikattu nyt mun sanat silleen niinku pätkitty editissä, että mikään ei kuulosta siltä, mitä mä oon sanonut, ei, mä luotan teihin. No kuulin huhua, että sulta olisi kirja tulossa jossain vaiheessa, niin mistä se kertoo? Se kertoo musta, mä oon narsisti, mä rakastan kertoa itsestäni. Ei, mä oon oikeesti haaveillut 15 vuotta kirjan kirjoittamisesta. Ja nyt vihdoin sitä on niinku plänätty, tehty suunnitelmia ja näin. Ja siinä ei ole mitään deadlinea, koska mä kirjoitan sitä itse, niin mä en tiedä minä vuonna se tulee ehkä niinku 15 vuoden päästä. Ehkä 15 vuoden päästä, mutta mä toivon, että tänä vuonna. Mutta joo, siihen on nyt oikeasti laittanut, että mä jotain duunijuttui on nyt kieltäytynyt niinku tekemästä niitä, että mä saan niinku kaiken energian siihen. Et se on niinku se mun juttu, minkä mä haluan niinku tehdä
Ja se huhu, että hän kuuli sen huhun, niin mä kerroin siis hänelle Facebookissa, että siitä ei vielä yleisesti ihan hirveästi liiku huhuja, mutta joo, se tulee. Jäämme odottamaan innolla. Niin minäkin. Olemme kaikki kolme ainakin. Ja Jani, miltä tuntuu nyt, kun Namua ei enää ole? Täytyy sanoa, että ihan ehkä helpotus loppujen lopuksi. Elämä tuntuu paljon kevyemmältä ja näkee taas kaiken ja muistaa kaiken. Se on nyt tietysti ihan positiivinen asia. On. Aika paljon rauhoittunut elämä nyt loppujen lopuksi. Okay. Kun jättänyt kaikki yökerho, promoottorihommat tuonne taakse. Keskittynyt ihan oikeisiin duunijuttuihin tässä ja kaikkeen muuhun. Joo. Mikä sitten sun mielestä oli niin kuin parasta Namussa? Varmaan ne ihmiset, joita sä tapasit siellä. Meillä oli ainakin promotiimissa ja muutenkin työntekijöiden ihan huikea tiimi. On tuossa yksi entinen Namun hostikin näköjään sohvalla. Ja joo, ne ihmiset siellä. Ja he sitten tutustuivat. Siellä niin kuin näki oikeasti ihan laidasta laitaa erilaista porukkaa ja tutustui niin kuin ihan huikeaseen määrään ihmisiä. No kyllä varmasti. Mitäs nyt sitten tulevaisuuden suunnitelmia sulla on? No nyt mä oon tässä juuri hiljattain aloittanut uudet työt ja ajattelin paiskia nyt tosi paljon töitä tähän alkuun ja siinä ohella sitten mitä kerkeä, niin kavereita, parisuhdetta ja sitten videoita on yrittänyt kuvata YouTuben puolelle. Okei. Millaista materiaalia me voidaan sitten sulta odottaa tuonne tuben puolelle? Mä oon tehnyt aika paljon kevyempiä videoita, ei ehkä mitään sellaisia hirveän syvällisiä poislukien pettämisvideoa, mutta mä ajattelin vähän panostaa siihenkin niin kuin laidasta laitaan, yrittää tänä vuonna saada mahdollisimman monipuolisesti materiaalia. Jäämme innolla odottamaan myös sitä ja kiitos molemmille kovasti haastattelusta ja lähdetään nyt sitten hoitelemaan tätä. Apua. Ai nytkö tapahtuu nyt oikeastaan, tai voi herran jumala, eihän tää satu vielä. Sitä ei satu yhtään. Mä vaan laitan sulle tämmösen tosi tehokkaan puudukkeen ihan isolle alueelle. Tää on ihan kuin 5-vuotias tällä partavahdolla leikkis. Eikö oo vähän sen näköistä hommaa? Nyt on ihan vähän. Noin nätti. Valmis. Mua pyörittää se kainalatipa eri vuohdistaa. Käytä tänne, Jani voi tulla pitää sua käydeksi. Älä pelkää. Mä inhoan verikokeita. Voi Jeesus, sen tää nyt mä tahri ittenikin jo. Semmonen ruskee teippirulla leveesti. Joo. Apua. Miten nyt mä jotenkin jännittää ekstra paljon. Älä jännitä. Ollaan kaikki hiljaa. Ollaan. Ei puhu mitään. Niin kuin mä sanon, mä en tee salaa sulle. Sovitaanko niin? Joo. Hei, pumppa nyrkki oikein raivokkaasti pari kertaa. Älä viitti, miksi? No, että tää... Älä sano ääneen. Älä... Okei. Okay. It's done. No niin, kato, et työtynyt. Ai, se on ohi. Joo. Oho. Sit saa laittaa käden hetkeksi koukku noin, ei vuoda sieltä mitään. Hyvä poika, sä oot kohta sellaisen tarran. Niin, se on varmaan nyt vähän pelottaa, että mitä tuleman pitää. Joo, pelottaa. Mutta mä oon tottunut outoihin tilanteisiin ja mä luotan Susannaan täysin. Hän on ammattitaitoinen ihminen, joten mä toivon mukaan lähden täältä ihmisen näköisenä myöskin pois. Kyllä, aivan varmasti. Eli kun me otettiin sulta sitä laskimoverta, niin se oli semmoinen putki, jossa oli vaan tämmöinen erottelukeeli pohjalla. Se keeli painoi sun punasolut tänne alle, niitä on muuten älyttömästi. Ja jäljelle jää tämmönen verihiutale rikas plasma. Ja se me vedetään ruiskuihin ja pistetään sun ihoon. Tää käynnistää tämmösen uudistumisprosessin. Tää on vähän kuin nuoruuden lähde. Eli sä oot meidän Brad Pitt. Koska se on Amerikan kuuluisin käyttäjä. Ja nyt Niko Saarinen on Suomen kuuluisin taas hoidon miespuolinen. Yes. Ei niinku paineita, Brad Pitt ja Niko Saarinen. No melkeinko samasta tyypistä puhuis. No mun on pakko sanoa, että sä oot paljon komeempi kuin Brad Pitt. Ja sä paitsi paljon nuorempi. Sehän on vaan aukko. Onko sulle, Niko, millaisia toimenpiteitä tehty sitten aikaisemmin? Ei, mulle on laitettu botoksia ottaa. Joo. Et se on niinku ainoa. Et melkein neitsyt. Melkein neitsyt. Siis tai neitsyt mä oon muuten niinku alakerrasta, mut niinku yläkerta on nyt kokenut tämmösen nuorennuksen. Mut toivotaan, että mä saisin joskus vielä kokeilla sitten alapäänkin kiellettyä hedelmää, kun tässä nyt Susanna laittaa aikana mun kasvot kuntoon. Siitä voisit edetä. Edetä sinne niin. Jotenkin niinku oksettavaa nähdä toi oma veri.
Eikö se ole mielenkiintoista, mikä takia se oksettaa sua? Niin. Tai sillä tavalla niin mä mietin, että miten toi hoito, niin kuin, että muuhun laitetaan mun omaa verta. No, mutta eikö se olisi paljon kamalampaa, jos sitä toisen eritettä niin laitettaisiin sun? Sulle ei lääketä ihan niin kuin lähtökohtaisesti verta, vaan verihiutaleen rikasta plasmaa, joka sisältää valtavan määrän kasvutekijöitä. Käynnistää sitä korjaantumisprosessia voimakkaasti. Vampyyrihoidoksi tätä kutsutaan luonnollisesti sen takia, että me tässä pelataan veren kanssa. Mutta niin kuin jossain julkisuudessa hauskasti luki, että pirskotellaan verta naamalle, niin ei ole ihan sen tyylisestä asiasta kyse. Ja sitten yksi, mikä mua kiinnostaa, että kuin niinku pian tämän, niinku, tai näekö mä niinku silmin sen eron? No et sä ihan pian näe yhtään mitään, että hidas vaikutteista. Se on, ihon laatu paranee ja freesaantuu. Tupakoitko muuten? Joo. No, sitten sä varmaan helpommin näet sit niitä tuloksia kuin sellainen, joka ei tupakoi. Tupakointi tekee iholle ikäviä asioita. Se kannattaisi lopettaa. Mm. Muuten tulee ennenaikainen vanhuus. Mitä muita tekijöitä sä, Susanna, sit suosittelet, jos haluaa pysyä niin kuin mahdollisimman nuorekkaana, niin tupakointi pois. Mitä muuta? Luonnollisesti kaikki päihteiden käyttö tietenkin. Kyllä tupakoitsijan iho on usein vähän semmoinen harmahtava ja se verenkierto on huonompi. Ja rauhallinen ja riittävä uni. Niin, niin kyllä. Ja ravitsemus tietenkin. Ja vettäkin pitäisi juoda melko paljon. Ja myös sitten niin luonnollisesti näillä hoidoilla myös kun tekee. Niin kyllä. Nyt mä alan pistää tätä tämmöisellä nopealla papulatekniikalla tänne ihoon. Ootko kunnossa? Sattuuko liikaa? Niin kuin näette, potilas on aivan rauhallinen, tai sitten hän on tajuton. No ainakin hän nauroi, ei ole tajuton. Onko kipeä kohta? Valmis tämä puoli. Ootko kunnossa? On. Hyvä. Oliko se niin kivuliasta, mitä sä luulit? Ei. No niin, ihan turhaan sitten pelkäsit. Tuntuu oudolta. Tämä vampyyrihoito on sellainen, tämä plasman sellaista, joka turvottaa hetkellisesti tosi voimakkaasti ja se voi tuntua todella vähän kummalliselta. Ja se turvotus ei ole kovin pitkäaikaista. Mutta se voi esimerkiksi silmien alla monasti, niin ne hetkesti melkein muurautuvat kiinni. Ja mikäs Nikon ihon kunto muuten niin kuin ikäisekseen, niin miltä se sun mielestä näyttää? No hyvä kuntoinen. Ja sitten pakko sanoa, että hän on muutenkin niin kuin itse asiassa, mitä sä sanoit, että sä oot 30? Kyllähän Niko on semmoinen ikuinen baby face, eikö? Että joo. On ihan kuin vauvan peppu, että ei joo, kyllä. Millään uskois, että on jo 30. Joo, mä oon samaa mieltä, että on. Ja sitten ylipäätään kaikki. Tätä ei saa editoida, tää pitää laittaa. Sellaisen. Joo. Pienen pieniä papuloita tehdään. Tuo
tanssii tähtien kanssa. Mulla se on vähän erilainen tanssi. Mutta tässä työssä on ihan kivoja asioita, kun saa pitää tähtiä vieraanaan. Ja tehdä heistä vielä entistä kauniimpia, niin mikä se on mukavampaa? Yleensä kyllä asiakkaat sanoo, että mä tulin tänne kaunistautuu, kun ne lähtee täältä turvonneena ja veripäässä pois, niin ihmettelevät, että minkälainen kauneushoitola tämä on. Mutta se lopputulos ei ikävä kyllä aina näy ihan heti. Noin. Sinne meni sekin. Noin. No niin, nyt on hoito sitten ohi, niin miltä se tuntuu? No tuntuu jotenkin vähän semmoinen just on niinku pöhöolo. Vähän vielä pitäisi laittaa tämmöistä korjaavaa voidetta. Mitäs tää voide nyt? Mä laitan tämmöistä seleenivoidetta, joka vähän korjaa tätä. Nopeuttaa paranemista. Tän seleenivoiteen on by the way suunnitellut tai kehittänyt Riitsen laboratorion tämmöinen lääkäri, joka on myös nämä putket. Okay. Tai he ovat yhdessä tietenkin nämä putket luoneet, mutta että tämän koko proseduurin, niin laitetaan tähän tätä seleenivoidetta, että nopeutuu paranemisprosessi. Sä olet ehkä maailman reippain potilas. Mm. Me annetaan sulle diplomi. Oi ihana. PRP-diplomi. Todellakin. Jee, yeah. Mitä ikinä tarkoittaakaan, mutta kiitos. Mä haluan sen näkyvälle paikalle tänne teidän seinälle. Okei, meidän täytyy Martta se nyt suunnitella. Mm. Kyllä, ja kun sä olit näin reipasti, niin nyt sun äiti pääsee kans hoideltavaksi. Yes, mahtavaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos sulle. Jani, tänään me tehdään sulle mesolankoja. Sulle on vissiin ilmeisesti aikaisemminkin näitä laitettu. No ehkä muutaman kerran. Mitä sä tällä kertaa haluaisit, että se niinku efekti olisi sun kasvoille? Ehkä ihan pikkusen, jos ihon kuntoa parantaisi ja sitten B-linjaisuutta, sitä toivon. Okei, onko sinusta ollut kasvan ihojen kanssa ongelmia? On mulla ollut joo, että mulla ei ole ikinä ollut ns. Hyvä iho. Että aina ollut aknea ja siihen joskus synny jotain kuuriakin, mutta nyt se on vuosien varrella vähän helpottanut. Okei. Ja oot huomannut myös sitten, että näistä hoidoista on niin kuin joo, apua. Joo, kyllä ne on auttanut ihan kunnon ylläpitoa ja parantanut sitä. Ja sitten on ilmeisesti myös just niin kuin kiristää vähän sitä ihoa. Ja joo, sitä mä oon kyllä itsekin huomannut. Tosi hyvä. Oletossa alkaakin olen valmiina, niin pääsit kiinnittelemään. Jännittävää. Miltä se sun mielestä tuntuu, kun se laitetaan sinne? Miten sä kuvailisit sitä? Riippuu vähän. Ekalla kerralla kun laitettiin, niin se sattui jonkun verran nippas, mutta viime kerralla kun laitettiin, niin se ei tuntunut oikeastaan missään. Joo. Se on, siis vähän pistää, siinäpä se. Kipu turtuu ja kauneuden eteen pitää kärsiä. Kyllä on tässä kärsittykin. Se on oikein. Hyvä. Nyt on ainakin puudutusaine tehnyt tehtävänsä. Ei tunnu mitään. Ei tunnu mitään. Otetaan meidän tavallinen monolangat tässä tapauksessa. Tänne pohjaan. Näemme hyvin arpeutunut pinta. Myöskin joku pienet papulat ja pustulat päällä. Mutta yleensä on iho kelpatama toimenpiden varten. Näin. On inhottava alue. Tästä. Onnistu.
mä semmoinen karkaassi tässä tapauksessa. Näin. Pieni korrektio sen jälkeen. Hyvä. Eli yksi uskin valmis. Kyllä se nyt vähän enemmän tuntuu. Niin mä huomasin, että vähän alkoi jalat tutisemaan. Nyt on tosiaan puolet tehty. Joo. Mutta aikaisemmin ei ole sitten ilmeisesti tuntui ihan noin paljon. Ei. Aika jännä. Joo. Vähän kipeä tuo poski, mutta kyllä tää tästä. Ja niin kuin aikaisemmin sanottiin, niin kyllähän se pienen... Pienen kivun kestää sitten. Kyllä. Kauniuden tähden. Hengittä rauhallisesti. Hyvä. Hyvin onnistuu. Entäpä minun suuntaan. Ei molemmat puolet tehty, niin miltä tuntuu? Tuntuu vähän tuolla tota, niin kuin leukalu, vähän niin kuin leukaluissa periaatteessa. Joo. Vähän nippas. Viime kerralla ei tuntunut ollenkaan. Se voi olla sitten tapauskertaista myös ilmeisesti. Mutta ei ollut liian sietämätöntä. Ei. Se on positiivista. Ihan hyvä toi puudutus tässä. Niin joo, se ehti vaikuttaa aika kauan. Joo. Miltäkö se tuntuu sitten ilman puudutusta? En halua tietää. En halua tietää. Tämä paikka. Hyvä. Asia selvä. Yes. Nyt on hoito suoritettu ja kiitos kovasti, kun pääsit meille vieraksi. Kiitos, kun pyysitte. Hei. Ihana, kun tulitte tänne tänään. Miltä susta nyt tuntuu, Niko? Tuntuu niin kuin jotenkin 10 vuotta nuoremmalta. Ihan älyttömän hyvä. Ajattele, miten äkkiä se toimi. Sano teidän äidille, että sekin voi, jos se haluaa olla 10 vuotta nuorempi, niin tulee tänne. Okei, joo. Toivottavasti äiti, mä pakotan äitin kattoon tämän videon, niin äiti saa äiti ottaa teihin yhteyttä. Ehdottomasti. No entäs sulla? Mullakin alkaa heti naama oikein niin kuin silmissä ohenemaan.
ohenee. Joo, tosi kaventuu, kyllä. Ai, no, kaventuminen on paljon parempi reaktio kuin oheneminen. Ei, ihan kiva oli päästä käymään täällä tässä hoidossa tällä kertaa. Ihanaa, kun tulitte ja kiva oli kuulla teidän uutisia. Ja me Martankaa kiitetään taas, kun saatiin pitää teitä vieraana. Kiitos, kun kutsuitte. Kiitos kovasti. Kiitos. Me nähdään taas ensi kerralla.